No moikka. Jälleen kerran mä huomaan lukkiutuvani pimeäseen huoneeseen, missä kuitenkin on yllättävän paljon valoa. Kun ajatellaan näitä valonlähteitä, mitä täällä on, niin tämän kameran paneeli esimerkiksi välittää semmoista valoa, että täällä onkin yllättävän vähän pimeyttä. Ja mä en oikein ymmärrä, että miten täällä voi olla näinkin valosaa, vaikka mulla on pelkästään toi läppäri tuolla lattialla, mikä hohtaa tämän kameran lisäksi. Ja mun alkuperäinen ajatus oli tälle semmonen, että vaikkakaan tästä ei tule kovin pitkä video, koska mun puhelahjat ja ajatukset on tästä aika rajalliset, niin mä haluaisin silti kuitenkin kertoa teille vähän kokemuksiani eräästä asiasta, nimittäin huolehtimisesta. Ja siis tää todellakin kertoo vaan siitä, millainen Petri on vahvimmillaan. Eli ei todellakaan ole kysymys siitä, että mä olisin aina tämmönen ja että mun mantrani pitäisi aina kutinsa. Mut varmastikin monelle teistä tää on ihan arkipäivää. Ja sit siinä on semmonenkin juttu, että moni teistä ei myöskään pysty sitä pahimpina päivinä pitämään kiinni siitä mantrasta, että se on vähän semmonen, että se menee vähän niin kuin itsetunnon kanssa ja kaiken muunkin minä kuvan sun muun mielialojen sun muun kanssa käsi kädessä, että miten tämän asian on, tai miten olisi mahdollista pitää tämä asia parhaalla mahdollisella tavalla kontrollissa. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin mä katselin tänään tuubista semmoista ihmistä kuin Bahsaar. Ja hän on tullut parissakin asiayhteydessä mulle vastaan, et ei ole nyt ihan täysin tuntematon. Mut joku sais kyllä oikeesti oiko lukea tai oiko kuunnella tai oiko kirjoittaa niitä. Ei sinänsä, ettäkö se ihminen olisi jotenkin vaikeasti ymmärrettävissä. Mut se ajatuksen juoksu toki voi olla välillä vähän korkealentoista. Mut mä en pidä sen ihmisen lähestulkoon maanisesta tavasta puhua. Et silloin tuntuu kaikkein pahimmin siltä, että sillä ihmisellä, tai että me ei oikeasti pystytä pitämään hanskassa sen sanomaa, vaikka sanoma on mun mielestä lähestulkoon poikkeuksetta ollut semmoinen hyvä, jopa niinkin hyvä, että mä haluaisin olla Bahsaar, mutta enhän mä tietenkään voi, koska mulla ei ole niin nerokkaita konsepteja ja se, miten tää ihminen tuntuu latovan niitä tiskiin kenelle tahansa kuka kysyy, niin mä oon siitä tyylistä varsin otettu, mutta mä jokseenkin huomaan loitontuvani hänestä juuri sen vuoksi, että se puhetyyli on, mä en osaa löytää oikeita adjektiiveja ja mä en missään nimessä lähtisi mun podcasteissa kuvailemaan sitä, että millainen se tyyli on, koska jos mä lähtisin monistaa Bahsaarin tyyliä yksi yhteen, niin siitä tulisi just semmonen, että se pilaisi tavallaan tämän mun oman konseptini, mikä just on tarkoitus olla semmonen, että se ei käy liikaa päälle. Ja jos joku vaan pystyisi tulkitsemaan Bahsaarin juttuja uudestaan semmoisella seesteisemmällä tavalla, niin olisi helpompi omaksua alitajuntaan tai minne tahansa. Koska mä katsoin tänään muutaman klipin häneltä ja siellä oli loistavia ajatuksia, mutta kaikki muu jätti kyllä paljon parantamisen varaa, toivomisen varaa, että siinä olisi niin kuin todella paljon potentiaalia jollekin osaavalle kääntäjälle ja semmoiselle puhujalle, joka uskoo itsensä, että saisi ne hommat välitettyä myös suomenkieliselle yleisölle. Sillä siellä on oikeasti, mä en pidä itseäni missään mielessä niin se onneena, etteikö ne olisi koskettanut vaikka okei, siis mun ystäväni kuvaili Bahsaaria mulle tällä tavalla, että jotkut ihmiset saattaa pitää sitä vähän kahjona, koska hänellä on esimerkiksi niitä ajatuksia, että ei-ilieneiden kautta, muukalaisten kautta kanavoidaan nämä hyvät konseptit. Vaikka Bahsaar on viisas, niin varmasti jotkut siinä vaiheessa saattaa vahvastikin sitten ajatella, että ei tää ole ihan mun juttu, vaikka se perussanoma teki sen sulle sitten, vaikka se perussanoma välittyisi sulle
lammessa uiskentelevalta ankanpoikaselta, niin se sanoma olisi silti täynnä viisaita sanoja. Sanoja, jos sä voisit vaan suinkin sisäistää ne, niin sä tajuaisit siinä vaiheessa, että ne on oikeasti hyviä neuvoja ja paikallaan. Senpä vuoksi olisi todella hyvä, jos ne vois, ei sinänsä ottaa mitään Bahzaarilta pois, mutta ihmisten kannattaisi pitää mieli avoimena sen suhteen, että tämän ihmisen sanomissa ei ole oikeasti mitään vikaa. Ei semmoista pienintäkään moitteen sijaa en ole löytänyt hänen ajatuksistaan, mutta se ilmaisutapa just, että se ilmaisutapa juurikin, niin siinä mä näen sen pahimman kompastuskiven. Ja ehkä jopa äänenlaadullisestikin, niin niitä voisi vähän hioa oikeampaan suuntaan. Niin siinä olisi semmoinen arvokas, loppumaton tiedon lähde arkisiinkin ongelmiin. Että mä en kiiruhtaisi väheksymään tätä ihmistä kyllä millään tapaa. Enkä hänen ajatuksiaan. En edes sen varjolla, että puhuu joskus alieneistä. Tai mä en oikeastaan edes siihen alien-aspektiin perehtynyt hänessä. Mä oon pikemminkin tutkinut vaan niitä videoita, missä Bahzaar neuvoo arkisissa asioissa, ihmissuhteissa ja muissa sellaisissa. Niissä mä olen huomannut, että ne neuvot on ihan helppo soveltaa siihen arkiseen elämään. Ja siinä on just se pieni dilemma, että ne on ehkä vähän vaikeaselkoisia aluksi, ja varsinkin jos englannin kieli ei taivu niin parhaalla mahdollisella tavalla, niin onhan siinä toki paljon semmoista, että se ei välttis mene ihan putkeen. Mutta tämä siis Bahzaarista. Haluaisin olla Bahzaar ja haluaisin, mä en edes pysty lausumaan sitä nimeä silleen lennokkaasti, mutta sen kaltainen ihminen tarvittaisi kyllä Suomeenkin, joka puhuisi vähän meille semmoista järkeä ihan näistä kaikista jutuista. Mutta tosiaan sen takia mä jaarittelin nyt ummet ja lammet tästä ihmisestä, koska mun päivän neuvoni, tai oikeastaan miten mä asiat koen, niin se on typistettävissä varmaan ihan muutaman minuutin sanomaan. Sen takia mä en usko, että tästä videosta olisi tullutkaan kovin silleen arvokasta kuunneltavaa. Josko mä olisin vaan heittänyt tämän ajatuksen ilmoille ja sitten olisi puhunut mistään muusta, niin musta vähän tuntuu, että se ei olisi ollut sen arvoista. Koska mä tunnen kyllä tai tiedän ihmisiä, jotka nauttii semmosista vähän pidemmistä kuuntelukokemuksista. Ja sen takia mun suurin innoittajani onkin ollut Jaakko Järvinen, että kun häneltä ei lopu ne videot kovin äkkiä kesken, mulla on vissi joku 8 tunnin playlisti nyt Jaakon monologeja. Ja mä olen hyödyntänyt niitä kaikenlaisissa rauhoittumistilanteissa ja siinä, että mä yritän saavuttaa kodin ja turvapaikan tuntua itselleni, niin siinä kaikkein vahvimmin se tulee läsnä, tai on läsnä, että mä pistän sieltä jotain satunnaisessa järjestyksessä tulemaan ja sit mä vaan yritän rentoutua, niin se on auttanut. Joskus tietysti on niin syvä ahdistus, ettei siihen auta mitkään poppaskonstit, silloin se pitää vaan. Siis siihen sen tason ahdistukseen mulle ei välttämättä edes olisi niin kuin mitään akuuttia ratkaisua. Tai siis akuuttia tarkoitan, että mulla ei ole tarjota, enkä mä teeskentelekään tietäväni mitään vastauksia sen asian suhteen. Mutta että olen paininut itsekin näiden ahdistuksien kanssa aika ajoin. Mutta niin. Mä jauduttiin nyt ties minne, vaikka se alkuperäinen asia, elikkä huolet, on edelleen käsittelemättä. Silloin kun sä murehdit, niin sun tulisi aina muistaa, vaikkakin tää on kamala latteus, niin se, mä en voi painottaa tää tarpeeksi, että syvimmällä hädän hetkellä se olisi oikeasti vaan sisällytettävä parhaasi mukaan, että älä murehdi sellaisten asioiden perään, joihin et voi vaikuttaa. Äläkä soimaa itseäsi siitä, että kaikki narut ei ole sun käsissä, koska joskus on hyvä vaan päästää irti, sillä kävi miten kävi, sä et ainakaan voi sitä tapahtumien kurssia muuttaa sillä, että sä murehdit, aiheutat itsellesi vatsahaavan ja oot koko ajan palasina jostain skenaariosta, minkä sä pelkäät tapahtuvan. Et eihän siinä ole silleen mitään järkeä ja tää on mulle todella keskeinen mantra ollut.
Ja mä tiedän, että siitä on tosi vaikea ottaa kiinni. Siitä on ihan törkeän vaikea pitää kiinni silloin, kun on pahin mahdollinen olo. Niin siinä vaiheessa just on ollut todella tärkeää, että yrittää parhaansa mukaan pitää siitä kiinni, että päästäisi irti. Koska se murhe, mikä sulla on, niin ei se murehtimalla parane. Ja sekin rajattu aika, mitä meillä on täällä planeetalla, niin jos me saatais vaikkapa kuolin hetkellä nähtäis niin kuin minuutti, tunti, päivämäärissä kauan, kun me ollaan käytetty murehtimiseen aikaa siitä, niin saattais kaduttaa. Koska ei ne asiat, me murehditaan yllättävän monista asioista, mitkä ei todellakaan ole kuolemaksi. Ja sen takia meidän pitäisi vähentää sitä murheen määrää, taakkaa, koska elämisessä meillä on kuitenkin kaikenlaisia ihan realistisiakin murheita ja arkeen liittyviä juttuja ja maailmantuskaa ja vaikka mitä. Mutta se, mikä on se pahin ongelma, että murehditaan semmoisista asioista, mihin meillä ei ole kontrollia. Jokin asia saattaa pelottaa sua nytkin erityisesti. Mutta jos se asia ei ole semmoinen, mihin sä voisit suoraan vaikuttaa, niin kaikkein eniten hallaa sä teet itselle siinä vaiheessa, kun sä kärsit ja odotat sitä pahinta mahdollista lopputulosta koko ajan. Että sä et niinku, se huoli ei missään vaiheessa hellitä, jos et sä päästä irti. Ja mä en niinku, no mitä se irti päästäminen nyt tarkoittaakaan, mutta huolesta olisi soveliasta päästää irti. Koska loppujen lopuksi niin moni asia tapahtuu silleen, että me ei olla ikinä edes osattu aavistaa, että näin voisi tapahtua. Ja kaikki tämmöiset asiat, mitä me ollaan etukäteen pelätty, niin en mä ole mikään asiantuntija enkä tilastotieteilijä, mutta uskaltaisin väittää, että noi meidän aktiiviset pelot, mitkä huolettaa tuolla takaraivossa, niin jos me voitaisiin loikata aikakoneella aina tarkistamaan, että toteutuiko se sillä pahimmalla mahdollisella tavalla, niin luku tai prosentuaalinen lukumäärä saattaisi olla yllättävän alhainen. Et sitä mä oikeasti vaan halusin sanoa. Tästä tuli nyt vähän kaikenlaista muutakin, mutta älä huolehdi semmoisista asioista, mihin sä et voi vaikuttaa, niin sit se elämä olisi ylipäätään paljon helpompi kokemus. Kun on kuitenkin niin paljon hyvääkin olemassa, niin miksi me sitten tavallaan maataan yksin pimeässä huoneessa ja vietetään paljon aikaa siellä pään sisällä murehtien jotain asiaa, mikä ei ole meidän hallinnassa. Että se olisi se tosi tärkeä juttu muistaa. Että ja mun on tosi huono saarnata näistä jutuista, koska mä oon tosi huono olemaan murehtimatta itse. Niin sen takia mä en oletakaan, että kukaan pystyisi tosta noin vaan masteroimaan, hallitsemaan tätä murehtimattomuuden jaloa taitoa. Mut ehkä joku on just nyt tällä hetkellä jotenkin tosi huonovointinen, joku erityinen pelko alla tai päällä, mitä toikin nyt tarkoitti. Niin jos mä yhdenkin semmosen ihmisen oloa saan helpotetuksi tällä, niin silloin mä oon oikeastaan onnistunut, ja tää video on siinä vaiheessa myös onnistunut projekti. Niin sen takia oli tärkeää sanoa tää, ja sitten ehkä joskus jatkossa joku muistaisi sen kanssa, vaikka me kaikki tavallaan tää tiedetään. Mut harvoinpa se sit kuitenkaan pysyy semmosena vahvana perusajatuksena, että murheet on niin turhia. Siis mä en nyt keksi mitään semmoista tosi hienoa esimerkkiä tähän väliin semmoisesta murheesta, mihin sä voit vaikuttaa. Mutta jos sä johonkin voit vaikuttaa, on se ainoastaan se sun oma hyvinvointisi. Ja siihen sä voit ihan täsmälleen tasan tarkkaan vaikuttaa sillä, että päästät irti niistä murheista, mitkä eivät olleet sun käsissä tai kontrollissa alun alkajeenkaan.